Vuorovaikutustaidot. Onpa paljon käytetty sana, mutta mitä se merkitsee? Ootko pysähtynyt miettimään? Mä teen työkseni valmennusta. Mulla on toisena kärkenä asiakaskohtaamisvalmennukset yritysmaailmassa ja toisena kärkenä menee työnhakijoiden valmennukset. Aika usein kyseessä on yksityishenkilöt, jotka haluaa työllistyä ja oppia prosessin, jolla he löytää sen uuden seuraavan unelmatyöpaikkansa. Vuorovaikutustaidot on asia, johon väitän kokemuksesta. Kovin moni ei ole pysähtynyt. Mitä se tarkoittaa? Avataan sitä vähän. Mä kirjoitan tarkoituksella tämän nyt 3 eri riville. Ensimmäinen sana vuoro, vaikutus ja taidot vielä omalle riville. Vuorovaikutustaidot. Eli vuorovaikutustaidot selvästi tarkoittaa jotakin sellaista, että siinä on 2 ihmisen tai ihmisen ja ryhmän välistä vuorovaikuttamista. Mutta mitä tämä käytännössä tarkoittaa? Oletko koskaan kuullut sellaista tarinaa, jossa verrataan suomalaista ja ruotsalaista keskustelua keskenään? Ainakin me naureskellaan Suomessa, että ruotsalaiset on kovia diskuteeraamaan, mutta itse asiassa ei välttämättä kannattaisi aina nauraa. Siinä ruotsalaisessa diskuteerauksessa on nimittäin todella paljon elementtejä, jotka meidän suomalaisesta vuorovaikutuksesta puuttuu täysin. Samassa yhteydessä sanotaan, että suomalaisten keskustelu on pikemminkin 2 monologia yhtä aikaa. Eli siinä 2 ihmistä käy monologia, jossa toinen yrittää runtata omaa ideaansa toiselle, mutta siinä ei oikeasti käydä mitään keskustelua. Ruotsalainen keskustelu, diskuteeraus on dialogia, jossa syntyy ihan aito vuorovaikutus. Miten tämä tehdään? Olen todennut, että valmennuksissa yksinkertainen on kaunista. Eli pitää olla niin yksinkertainen valmennuskonsepti, että se todella puhuttelee jokaista kuulijaa. Siinä ei saa olla mitään krumeluureja, vaan se pitää mennä ytimeen. Siksi mä opetan sulle nyt 3 kovan koon säännön. Eli aina kun sä oot vuorovaikutustilanteessa, muista nämä 3 koota. Ensimmäinen K tulee sanasta kysy. Toinen K tulee sanasta kuuntele. Ja 3. K tulee sanasta kertaa. Ei ole kovin vaikea muistaa 3 K:n sääntöä, eihän? Mietipä tyypillistä suomalaista vuorovaikutustilannetta, jossa 2 ihmistä mukamas keskustelevat keskenään. Tämä 2 ihmisen monologi, niin kuin jo todettiin. Kuinka paljon siinä on kysymistä, kuuntelua, kertaamista? Uskallan väittää, että aika vähän. Kun mennään siihen ruotsalaiseen diskuteerausmalliin, eikä mun tarkoitus ole tässä nyt erityisesti korostaa ruotsalaisuutta, vaan sitä, että se tapa vuorovaikuttamisessa on selvästi tehokkaampi. Siinä diskuteerauskulttuurissa on aito dialogi käynnissä. Ja mihin sillä dialogilla pyritään? Sillä pyritään tietysti siihen, että pystytään ymmärtämään, mitä se toinen oikeasti haluaa ajatella. Pystytään viemään se toinen semmoiselle tasolle siinä keskustelussa, että se aito vuorovaikutustilanne syntyy. Kysytään, kuunnellaan loppuun saakka ja kerrataan se, mitä juuri kuulit. Sitä kautta syntyy aito vuorovaikutustilanne. Kuinka hyvin osaat nämä? Mihin tällä kaikella pyritään? No tällä pyritään siihen, että 2 ihmisen välinen lähetin, vastaanotin, taajuus on täsmälleen sama. Tai ainakin niin lähellä toisiaan, että se kommunikaatio aidosti on vuorovaikutteista. Ja näillä 3 K:lla mä väitän, mä tiedän kokemuksesta, kun alat käyttämään aktiivisesti kysy, kuuntele, kertaa tekniikkaa sun vuorovaikutuksessa, tuut saamaan huimia tuloksia. Olit sitten asiakaskohtaamistilanteessa, työnhakijana tai ihan missä vaan 2 ihmisen välisessä vuorovaikutustilanteessa. Tsemppiä!